No niin, tervetuloa tänne kaupankieltäjien jäärata-ajoihin. Nyt seitsemännen kerran on järjestetty ja tällä kertaa täällä Varkaudessa. En ihan kerennyt tuohon lähtöön mukaan, eli siellä on menossa veteraaniajajat yli 60-vuotiaat. Ja siellä on semmoisia kavereita kuin Pekka Miettinen Kuopio, Risto Tenhonen Kuopio, Timo Eskelinen Kuopio, Seppo Myyry, Polvijärvi, Timo Hanski, Simpele, Karlo Salonen, Tuusula, Tapio Hartikainen, Hyvinkää. Pyöriähän siellä on CZ250 Honda VR, Sparta, Suzuki MZ150 ja MZ150.